Morjesta vaan. Tässä hiukan osviittaa tämänkertaisen videon aiheesta. Ja joo, eiköhän. Joo, elikkä tää talo on Vaasan entinen maaherran talo. Ja alkuperäiseltä tarkoitukseltahan tää on Vaasastjärnan palatsi. Tässä niinku näkyy nykypäivänä sitä taloa. Ja se miksi mä kuvaan tätä, niin tuo kyltti minkä te näitte tossa alussa, niin se on tossa, tulee vielä tässä näkymään. Elikkä tosiaan tässä rakennuksessa oli sisällissodan alkuaikoina hallitusten joukkojen eli valkosten päämaja, jossa tietysti oli ylipäällikkö kenraali Gustav Emil Mannerheim, eli marsalkka Mannerheim. Ja tosiaan Vaasalla oli aika merkittävä osuus jääkäreiden kotiinpaluussa, eli jääkäreiden pääjoukko 950 miestä rantautunut matkustajalaiva Arkturuksella ja hiililastissa olleella rahtilaivalla, nyt taas muistan nimeä, kun en muistanut laittaa sitä, mutta niin kuin tässä matkustajalaivassa oli 854 miestä ja tässä rahtilaivassa 96 miestä. Ja ne rantautui tosiaan niin kuin 25. helmikuuta Vaasan satamaan, josta ne tavallaan Mannerheimin paraatin johdosta, tai siis esiintyivät, Mannerheim vastaanotti joukon 26. päivä Vaasan torilla, josta ne sen jälkeen kaikki hajautettiin eri puolelle Suomea taisteluihin. Ja mä nyt en tässä rupea sen kummemmin tosiaan mitään sitä sisällissodasta puhumaan, koska se nyt on varmasti monelle, melkein kaikille tuttu aihe ja kouluhistoriasta. Mutta siis Vaasassa oli esimerkiksi tämmönen kuin Harald Boukt, joka oli tämmönen aktivisti, värväs noita nuoria jääkäreitä, tai osallistui jääkärivärväykseen. Ja tästä talosta käsin se sitten tuo Harald Boukt johti sitä tavallaan sitä värväystoimintaa. Ja tätä taloa nyt ei luonnollisestikaan enää ole olemassa, vaan se on purettu. Ja tätä taloa sanottiin muuten parati. Ja siis tämä Boukthan oli asianajaja 1901-1911 ja Vaasan hovioikeuden kanslisti 1908 ja 1910, notaari 1910-1915, viskaali 1915-1917, asessorina 1917-27, hovioikeuden neuvoksena 27-32, Vaasan kaupunginjohtajana 29-32 ja Ilmajoen tuomiokunnan tuomarina 32-42. Ja siis se osallistui aktivistien toimintaan ja kuului Voimaliiton perustajiin. Ensimmäisen maailmansodan aikana se toimi, eli sisällissodan aikana, jääkärivärvärinä ja organisoi aseitten salakuljetusta Saksasta Vaasaan. Ja sisällissodan aikana se oli valkosten Vaasan sotilaspiirin päällikkönä ja kuului 30-luvun alussa paljon puhuttuun Lapuan liikkeeseen. Tässä taas on
museoksi tehty huone, mikä oli Marsalkan, siis Mannerheimin käytössä silloin, kun se toimi valkoisten ylipäällikkönä. Ja siis tässä samaisessa talossa kokoontui vuonna 1918 teollisuuskoulun tiloissa Suomen senaatti eli Vaasan hallitus. Ja siis se oli niinku samaan aikaan oli myös ylipäällikkökenraali Carl Gustav Emil Mannerheimin johtama hallitusjoukkojen päämaja sijoittuneena ensimmäisen ja toisen kerroksen tiloihin. Eli siis se on ollut alun perin Vaasastjärnän palatsi, tuo maaherran talo, mutta se on Vaasastjärnä joutunut luopumaan siitä talousvaikeuksien takia ja bla bla bla. Sen nyt voi jokainen käydä tarkistamassa, jos jotakuta kiinnostaa, niin googlata sen, mutta en mä siitä nyt rupea sen enempää lässyttämään, koska se ei ole tämän videon aihe. Ja tässä samalla, kun tuolla näkyy tuommoinen patsas vähän heikosti tässä nyt, kun kävellään tonne, mutta kysymyksessä on siis jääkäreitten muistopatsas. Ja mun piti sanoa vielä, että jääkäreitten etujoukko, 85 kappaletta, tuli majuri Harald, mikä Yrkvistin johdolla, mutta aselastin kanssa Miranda ja Poseidon, vai Miranda Poseidon laivoilla 18. päivä helmikuuta jo. Ja silloin mä en ole varma, että oliko se justiin tällainen 18. päivä vai sitten kun nuo loput on tullut, niin on ollut jäänmurtaja Sampo auttamassa niitä satamaan. Tässä näkyy samalla vähän puistoaluetta, mihinkä tuo on pystytetty tuo patsas. Mä nyt vähän yritin kuvata sitä tuolta ylhäältä päinkin. Mutta joo, ei kai tässä sitten sen kummempaa. Jos jotakuta kiinnostaa, niin noita tuommoiselta osoitteesta kuin sotasampo.fi löytyy lisää informaatiota, samoin kuin löytyy noista jääkäreistä löytyy niin kuin lisää info jp27.fi, ja siellä on aika paljon, se on niin kuin jääkäripataljoonan, vai mikä se nyt oli, jääkäripataljoona 27 perinneyhdistyksen kotisivut ja Vaasa ennen ja nyt.blogspot.com. Sieltä nyt löytyy paljon muutakin Vaasa-aiheista materiaalia. Mutta joo, tää nyt oli tällainen video tällä kertaa. Toivottavasti tässä nyt tuli edes jotakin selvyyttä johonkin asti. Tai saitte edes jotakin selvää. Ei kai tässä mulla muuta. Ja joo, mä laitoin nyt tähän vielä loppuun pari kuvaa, uudemman ja vanhemman kuvan Vaasan torin reunalla olevasta Suomen vapauden patsaasta, joka on paljastettu 9. heinäkuuta 1938, ja paljastustilaisuuteen on osallistunut muun muassa tasavallan presidentti Kyösti Kallio, Mannerheim ja itsenäisyyssenaatin elossa olevat jäsenet. Ja tätä tilaisuutta on ollut seuraamassa arviolta noin 10 000 henkeä. Mutta tämä oli nyt tässä tällä kertaa. Se olisi sitten seuraavaan kertaan.